Morjensta ja tervetuloa Korsuun. Mä olen Miika ja tänään mulla on vieraana Karovon Ruutenjelmä. Kiitoksia, että sain tulla tänne. Tervetuloa Kämäis-kanavalta. Tänään on itse asiassa vähän erilainen aihepiiri, eli me puhutaan ei pelkästään seikkailupeleistä, koska Karo ei varsinaisesti ole ihan tämän omien sanojesi mukaan, että on niin... Mä en välttämättä ole ihan kauhean niinku seikkailupeli-priikki, sanotaan näin, mutta siis niinku pelit ylipäätään, retropelit, niin erittäin lähellä sydäntä, kuten tiedät. No juu, tiedät. Kyllä. Karo pyörittää semmoista kanavaa tuolla internetissä kuin Cam Eyes, ja tota niin, täältä löytyy kaikenlaista populaarikulttuuriin liittyvää asiaa, ja tämän takia löytyi semmoinen yhteinen kiinnostuksen aihe, joka liittyy peleihin. Ja se oli musiikki. Kyllä. Sä olet musiikki-ihminen. Mä olen tavallaan niinku tämmönen musa-äijä. Kerro vähän lisää sun musiikkiudesta. No jos nyt lähetään niinku, lähetäis me ihan alkuun. Lähetään alkuun. Okei, mä olin tämmönen. Mä olin ekalla luokalla. Ja tota, mä en ollut siis soittanut aikaisemmin mitään. Tietysti laulumiehiä olin ehkä silloin jo. Mutta tota, mun ensimmäisen luokan opettaja yhdessä mun vanhempien kanssa punoi tämmösen juonen, että pistetään pikku Karo pianotunneet, että se saisi vähän niin kuin jotain särmää tuohon suora selkäisyyttä niin sanotusti. Ja tota, mä en siitä tykännyt siis alkuunkaan. Mä en tykännyt, niin kuin, että se, mun piti käydä siellä joka viikko ja opetella nuotteja. Se oli ihan perseestä mun mielestä. Mutta sitten taisi toisaalta jossain vaiheessa se homma niin kuin lähteä sillä tavalla lapasesta niin sanotusti, että mä rupesin niin kuin omaksuviksi. Mä niin kuin heitin ne säännöt ja oppikirjat niin kuin nurkkaan. Mä rupesin omaksuviksi sitten niin kuin korvakuulolta. Miettii, että okei, niin kuin tämä soittelu on ihan kivaa, kun tämä tekee niin kuin omalla tavalla. Joo. Ja niin kuin nuottien opiskelu jäi, ja mä rupesin niin kuin soittelemaan sit omalla tyylillä. Ja siitä mä oikeastaan sain sit sen kipinän, mikä todennäköisesti vaikuttaa vieläkin, että okei, kun sä teet asiat omalla tavallasi, meet sitä omaa reittiä, niin sit se onkin kivaa. Ja siitä oikeastaan mä sanoisin, että siitä syntyi viimeistään niin kuin semmoinen palo musiikin tekemiseen ja soitteluun. Ja sitten sanotaan, että yläasteikäisenä mä tutustuin, niin kun meillä oli PC. Meillä ei siis ollut PC:tä silloin, kun mä olin nuorempi. Et vasta yläasteikäisenä meille tuli niin kun ensimmäinen PC, missä oli Windows 98. Ja siinä oli sitten, niin kun, ensinnäkin me saatiin polttava CD-asema siihen, mikä oli ihan huikea. Pystyit tekemään omia CD:tä, missä oli niin kun musiikkia. Ja sen mukana tuli tämmöinen musa-ohjelma kuin Acid Music. Sonic Boundaryn siihen aikaan. Nykyään Sonyhan valmistaa tätä. Oliko se semmoinen, missä oli niin kuin valmiita musaluuppeja? Joo, se oli valmiita luuppeja, kyllä. Joo. Ja siitä niin kuin sitä mä lähdin testailemaan, että wow, hei, tällä pystyn niin kuin tekemään omaa musaa. Ja sitten mä tajusin sen, että okei, mä pystyn niin kuin laittamaan äänikortin kautta mun kosketinsoittimen ja nauhoittelemaan tänne niin kuin omat luuppini. Ja mä olin, wow, tästä lähtee. Ja siinä vaiheessa niin kuin, sille ei tullut enää loppua. Sitten kun se lähti se musan tekeminen ja niin kuin, tuommoinen pelleilysekvenssereiden ja noiden niin kuin, ohjelmien ja syntikoiden kanssa, niin edelleen tänä päivänä tässä ollaan. Ja, no niin. Ja siitä se niin kuin lähti, että konemusiikki, semmoinen niin kuin transe, house meininki vakiintui silloin aika hyvin, koska se oli helppo ja se oli sen aikainen muoti. Sehän oli niin saakelin suosittu silloin. Itsekin olin kova niin kuin transe ja tämmösen niin kuin varsinkin hausmusiikki oli mulle itselle silloin kova sana. Silloin ysäri 2000 niillä kieppeillä. Joo, sen verran omista musataustoista niin voin kertoa, että mulla oli ihan tismalleen sama tarina, että mä päädyin pianotunneille, äiti laittoi mut silloin ja mä inhosin sitä tosi syvästi. Ja sanotaan näin, että siitä ei kauheasti mulle jäänyt käteen. Mä opin niin kuin nuotit, mutta mä lopetin ekan vuoden jälkeen. Mä en niin kuin, se ei antanut mulle oikein mitään. Mutta sanotaan, että se iso ongelma oli se, että mulla ei ollut soittokavereita. Joo. Mä ajattelin niin kuin musiikkia enemmän tällaisena niin kuin sosiaalisena niin kuin kokemuksena niin kuin alusta. Sitten mun kaverit rupes yläasteella tekemään trackereillä musaa, niin kuin modeja, ja mä niin kuin hengailin siinä mukana, mutta aina niin kuin himottiin, mä asentelin jotain Fruity Loopsia ja semmoista, mutta en ikinä oikein päässyt siihen skeneen ineen. Ja mulla sitten taas musiikin maailma aukesi oikeastaan niin kuin tossa vähän alta 30, taisi olla 27-vuotias, kun päätin, että nyt, jos mä nyt aloitan, niin en ikinä aloita. Ja mulla alkoi sitten niin kuin bänditouhut silloin, ja joo, niin kuin enempi just lauluosastolla ollut. Sitten on basistina ollut muutamassa bändissä. Et sen verran, kun oppi tämän verran tekemään pianolla, niin opiskeltaan sitten joo. basson perusta. Kyllä. Joo, mutta
päivän varsinainen epistola, eli siis tää pelimusiikki. Mitä ajatuksia sussa herättää tämä kyseinen musiikin genre? Pelimusiikki, kun mainitaan tää genrenä, niin siis hetihän alkaa soida päässä nää chiptunet 80-luvulta. Ihan automaattisesti, totta kai. Vaikka niin kuin, tietysti nykypäivänä ajateltuna, niin kuin asiahan ei ole noin mustavalkoinen. Että, niin kuin, ei todellakaan. Pelimusiikki on niin kuin valtava industri nykyään. Ja, ja siis niin kuin, se, että nykypeleissä tietysti niin on tämmöisiä niin kuin täysin Oscar-voittajiin verrattavia niin kuin sävellyksiä, mitkä on toteutettu usein isolla niin kuin, kyllä, ihan, ja orkesterilla. Juu, ja, on ollut ja, niin kuin, jo pitkään kuitenkin. Niin kuin. Joo, ja soundtrackit peleissä nyt on niin kuin soundtrackit elokuvissa nykypäivänä. Että siellä on kovia bändejä, kovat niin kuin, artistit tekee niin kuin exclusive biisejä peleihin kyllä. Näin poispäin. Mutta siis mulle se on aina, tiedätkö, se Super Marion tunnari rupeaa aina soimaan päässä. Kun joo, koska siis mä tätä aihetta kun pyörittelin päässäni, niin mulla on ajatukset, mulla on vähän niinku kaksi koulukuntaa. On niinku tää konsolipuoli ja sit PC-puoli, koska mä oon niinku pelannut PC:llä penskana ja sit konsoleilla niinku kavereilla. Ja nää konsolimusiikki, niin sehän on niinku pitkälti tulee tuolta niinku idästä. Niinku just nää Nintendot ja Segat, niin se mä ajattelin jotenkin aina niinku sieltä päin tulevaksi. Ja sit taas niinku PC, niin sit taas Pohjois-Amerikka, missä oli nää meikäläisen lapsuuden isommat jutut, seikkailupelit justiinsa. Joo. Niin tota, se ero on, se on jännittävä, että kun kuuntelee jotain Super Marion tunnaria, joka on varmaan ehkä niinku planeetan yksi tunnistettavimpia kappaleita, se on, niin, se on uinut niinku kaikkeen mahdolliseen populaarikulttuuriin. Populaarikulttuuriin. Niin tota, kun mä kuuntelen sitä, niin mulle tulee niinku sinne fiilis, että se on alun perin niinku, se on varmaan tyyli jollain viululla, tai onko se, kuka se säveltäjä, se on tää. Mä en muista, mä oon tosi huono näissä tota, Japanin nimisissä säveltäjissä. Joo, kun mä just mietin, että se tulee semmosia nimiä kuin Koji Kondo ja Nobuo Uematsu mieleen, mutta mun mielestä ne ei nyt ole kumpikaan näistä, mutta se nyt varmaan jossain tässä lukee kuitenkin. Niin, että se on ehkä niinku alkanut semmosena. Et kun pelimusiikki on vähän silleen, että kun se on niin kun just joku klassinen musiikki ehkä antanut pohjat siihen, ja sitten se on muuttunut niin kuin ihan omaksi genrekseen tavallaan. Joo. Siitä. Tavallaan niin, kun ei ole voitu toteuttaa sitä niin sillä tavalla, niin kuin se on alun perin suunniteltu. Ja se on varmasti ollut niin kuin niinä alkuaikoina sillä, että no hitto, tämä vähän kuulostaa siltä, mitä niin, tämä pitäisi, niin, mutta no menköön nyt. Ja sitten se on alkanut elää omaa elämäänsä. Kyllä, kyllä, ja se on niin kuin tavallaan tehnyt semmoisen niin kuin matkan niin kuin sinne ja takaisin tavallaan. Joo. Että siis nämä niin kuin heavy bandit tekee kaiken näköisiä sovituksia, ja sitten on näitä ihan chiptuneen niin kuin bändejäkin. Joo. Mitkä hyödyntää näitä piirejä, tätä niin kuin Nintendo ja Commodore näitä piirejä, Amigan ja tota. Joo. Se että niin kuin just minkä mainitsit, mä haastattelin Al Lowea joku aika sitten mun kanavalle, joka on siis pelintekijä ja muusikko, joka oli siis koulutettu jazz-muusikko. Joo. Ja musiikin opettaja. Ja sen piti tehdä siis tunnarisen peliin sillä laitteella, mikä antaa virheilmoitukset tietokoneesta. Niin. Joo. Mitä itse lähtisit taklaan? Niin kuin aivan käsittämätön tilanne siis ylipäätään, että niin kuin ainoa työkalu, mitä sulla on käytössä, niin on joku, mikä ei niin kuin, siis mitenkään ole tarkoitettu. Niin. Ja sitten se, että niin kuin vaikka tavallaan Commodorellekin näitä erilaisia, niin mä en siis todellakaan tiedä musiikin tekemistä Amigalle tai Commodorelle mitään, mutta tota, mä olen kuullut, että ei se nyt varsinaisesti hirveän helppoa ole. Ei varmasti. Ja siis niin kuin mullakin, niin kuin sä sanoit, että tracker-jutut oli silloin, kun sä tutustuit tuohon skeneen, niin mulla on jäänyt kans niinku trackerimaailma kokonaan välistä. Et siis mun mielestä se oli ihan vaikeeta. Siis niin, siis se oli tosi ahdistavan näköinen se käyttöliittymä. Joo. Ja siis ne oli ihan niinku suomalaiset teko ainakin osa niistä, niinku, niistä trackerisovelluksista. Joo. Et niitä on niinku itse asiassa myöhemmin tämä aihe ponkasee vähän ylemmäs, mutta tota, et se oli Suomessa iso juttu ja suomalaisia on niinku siihen aikaan jonkun verran maailmalle niin kuin sillä vähän niin kuin tutkana, ainakin muutama esimerkki tulee mieleen.
Mut just jos niinku trackereista puhutaan, niin sehän on vielä helppoa niinku verrattuna siihen, että mitä tää koodaaminen oli. Joo, ja siis niin kun se kaikkien näiden eri koneiden soundimaailma on hyvin tunnistettava, ja se on varmaan sitten enemmän preferenssiä, että mikä itselle kolisee. Mä jotenkin, kun mä sille pelimaailmassa kasvoin hyvin sellaisessa ekumeenisessä ympäristössä, että meillä oli PC ja Sega himassa, kaverilla Commodore 64, toisella kaverilla oli 8-bittinen Nintendo ja yhdellä kaverilla oli Amiga, niin kun kierrettiin siellä niin kuin talosta toiseen pelaamassa, niin se oli niin kuin musiikista tykkäävälle niin kuin anta tulla vaan. Joo, siinä on niin kuin koko paletti. Joo, niin sen aikainen kyllä. Joo. Ajatuksena oli tänään vähän, jos ei nyt listata, niin ainakin puhua. No kyllä me nyt varmaan listataankin. Kyllä se on parempi näin. Joo, mutta koska top-listaukset, ne on aina parempi. Se on nannaa. Niin tarkoitus on tehdä top-listaukset siitä niin kuin molempien kolme top-pelisoundtrackia. Ja vähän syitä, miksi ne on. Ja muutenkin niin kuin pölinää niistä. En tiedä sun listaa etukäteen, sä et tiedä, mutta niin, nyt katsotaan, että löytyykö sieltä mitään yhteistä maaperää. Ja sitten sen jälkeen vielä pudotellaan vähän näitä kunniamainintoja. Ehkä ennen kuin julkaistaan tämä listan kärki, niin siinä kohdassa voisi olla hyvä pudottaa kunniamainintoja, jos niitä siinä vaiheessa irtoaa. Koska mä luulen, että niitä irtoaa. Joo. Hyvä. Vieraana ominaisuudessa, niin toisen vieraan parrasta asiakanavan Simon. Simolle terkkuja. Terkkulit Simolle Tampereelle. Niin hän julkaisi tämmöisen listan, että on kolmantena on Mrs. Nummela. Se on niinku tää kolmannen sijan titteli. Niin okay. Mikä on nyt tää Mrs. Nummela nyt sitten tää sun listalla? Mun Mrs. Nummela on ensin mun täytyy niinku pohjustaa tätä vähän sillä tavalla, että niinku mä lähden tuolta 8-bittisestä Nintendosta, koska se on niinku se the alusta, mikä oli mulle se, mikä imas mukaansa. Mä olin 5 vai 6-vuotias, kun mä sain vaaritoi siis työmatkalta Saksasta tänne. Mikähän tää oli? Siis tää oli, oliko tää Powerset muistaakseni, missä oli niinku siis neljä kapulaa tuli mukana ja sitten oli se nelin adapteri. Joo. Nintendo 8. Joo, mä muistan kateellisena katellen jostain lehtien sivulta, että tämmösiä laitteita oli olemassa. Joo. Joo. Ja siinä mukana tuli siis, no tämä ei liity aiheeseen, vaan sen mukana tuli siis niinku Super Mario 1, Tetris ja tämä Nintendo World Cup, tämä jalkapallopeli, mikä oli sitten se peli, mitä pystyi nelin pelaamaan. Mutta siis palatakseni tähän, minkä takia mä rupesin pohjustaa tätä, niin tosiaan siis 8-bittisen Nintendon soundimaailmat on mulle se rakkain juttu. Ja sieltä se kaikki on lähtöisin. Ja täytyy mainita siis semmoinen pelin kehittäjä kuin Konami oli niin kuin, siis se oli ihan ykkönen kaikissa näissä musiikkipuolissa. Jos ei niin kuin peli iskenyt muuten, vaikka tietysti harvinaista oli, että Konami-peli ei olisi iskenyt muuten, niin ainakin musiikit jäi aina mieleen. Ja mun on pakko nyt niin kuin valita kolmannelle sijalle Mrs. Nummelaksi nyt tällainen peli kuin Turtles 2 The Arcade Game. Turtles 2, vanha kunnon turpiinvetopeli. Kyllä, mättöjuhla niin sanotusti. Ja tää oli ensimmäinen Turtles-peli, mitä mä pelasin. Mä en ollut pelannut tätä ensimmäistä Konamin peliä. Ja siis nämä musiikit, mitkä ammensi hyvin paljon vaikutteita tästä TV-sarjan niin kuin musiikista ja tunnareista, niin toimii edelleen niin kuin tänä päivänä kuin häkä. Ja mä en tiedä, siis tästä ihan varmasti on lukemattomia bändisovituksia näistä niin kuin tämän soundtrack-biiseistä. Kyllä, epäilemättä on. Ja siis nyt kun mainitsit tämän Turtlesin, niin kyllä tulvahti mieleen itsellekin. Siis mä pelasin Turtlesia, se jäi mulle vähän seks myyttiksi, kun mä pelasin sitä laivalla, tämmöisessä laivan niin kuin Nintendo-kaapissa. Ja joo. Mä mietin, että tää on paras peli, mitä on ikinä tehty ja tai tullaan ikinä tekemään. Ilmeisesti sitä NES-versiota. Joo. Sitä, missä värimaailma oli vielä vähän sellainen hillitympi. Kyllä niissä Turtlesissa taisi nää niinku... Kyllä niissä niinku tunnistettavat värit oli Turtlesin hahmoissa. Joo, 8-bittisen Nintendo jonkun randomin ruotsalaisen pojan kanssa pelasin sitä. Ja mä mietin, että ei näin hyvää peliä voi olla olemassa. Joo. Mä päästiin Tukholmaan ja mä pelikauppaan mentiin. Se oli 8-bitten Nintendo maksoi X kruunua, niin mä rupesin faijalta vähän niin kuin tietysti kuitenkin. Joo. Ja faija oli jo messissä, mutta mutsi vihasi pelin poikki. Meille ei tullut Nintendoa eikä Turtlesi. Mutta joo, Konamin peleissä, mitäs muita Konamin pelejä sulla oli tässä niin kuin... No siis herra jumala, siis
kontra. Eli kontra. No niin, just joo. Joo, se missä kasipittisessä ne veti röökiä, mutta sitten piti euroversio muuttaa roboteiksi tai jotain tällaista. No, joo, joo. Muistettiin siis niinku, joku tällainen juju. Kontrassahan on Sylvester Stallone ja Arnold Schwarzenegger. Joo, paitsi että ne ei ole ne, mutta ne paitsi, on ne. Paitsi että ne ei ole ne ja sitten ne taistelee niinku xenomorpeja vastaan. Joo, jotka ja ei ole niitä. Niin, ja terminaattoreita ja noita kyborgeja. Se on aika mehevä settingi kyllä. On, siis se on niinku täydellinen mashup kaikesta sen aikaisesta niinku saatanan coolista. Joo, kunnon tappo. Mutta se musiikki, ensimmäinen kenttä kun lähtee. Ja sitten helvetinmoinen tulitus. Joo, joka suunnattua, joo, kyllä. Siis siinä niin kuin aivan loistava. Se olisi ehkä jopa kuulunut tälle listalle, mutta koska niin kuin Turtus oli ensin, niin se oli ensin. Joo, kyllä, kyllä. Ja sitten hei, Castlevania-peli. Siis mä käytän edelleenkin nykymetallimusiikissa, mä käytän Castlevania-soolo-termiä, koska niinku ne, siis ne biisit, mitä Castlevania-peleissä oli, niin niissä oli ihan hulluja semmosia niinku metallisooloja. Joo, siis se japanialainen lähestymistapa musiikin tekemiseen, se on jännä, kun siinä jotenkin ainakin mun mielestä tuntuu se semmonen hyvin vahva klasari pohja sille, että en voi olla, että on ihan hakoteilla, mutta musta ainakin tuntuu siltä, että ne muusikot on opiskeluja paljon. On. Et siinä on teoria vahvasti taustalla, mutta sitten kuitenkin nämä vaikutteet länsimaista, kun kuitenkin massamarkkinoille tehtiin. Niin... Joo. Onko vielä sanottavaa Konamista? Kaikki on sanottu, siis niin kuin, kuunnelkaa. Ja kaikki, jotka tietää, niin on kuunnellut ja pelannut, niin kyllä tietää, mistä mä puhun. Joo. Mun Miss Nummela, niin ajoittuu, eikö toi Kontrat ja Konamit, nehän, tai tämä just tämä sun Nummela, niin se on sieltä jostain 80. Se on 90-luvun taitteesta, mun niin. Mielestä 89 tai juu. 90 tullut, siis Turtles 2. Turtles 2, joo, niin meikäläisen Nummela on suurin piirtein samoilta aikakausilta, mutta hypätään PC-puolelle ja semmonen peli kuin Star Control 2. Okei. Okay. Ja siinä on nyt tätä modimusiikkia. Joo. Ja siinä on nyt vielä nimenomaan suomalaisväriäkin mukana. Joo. Ja niille, jotka Star Control 2 ei ole tuttu, niin se on tämmönen hyvin omituinen mashup erilaisia genrejä. Se on tämmönen, joku on luonnehtinut, että se on paras Star Trek-peli, mikä ei ole Star Trek-peli. Okei. Eli siinä niinku seikkaillaan ympäri galaksia ja kohdataan mitä mielipuolisempia alieneita ja niiden kanssa sitten yritetään neuvotella rauhaa ja välillä soditaan ja sitten tehdään, rakennetaan resursseja ja parannetaan omaa alusta ja tarkoituksena on sitten lopulta pelastaa koko galaksi hirvittäviltä lonkeronaamaisilta space monstereilta. Sen pelin niin kun, se on, ne menee niin kun todella korkealle kaikin mahdollisen tavoin mun listoilla. Et mä olin silloin semmonen ehkä 90 kun se tuli ja kun siinä on monta genreä mässätty samaan, se on yleensä vähän, että se harvemmin onnistuu kauhean hyvin musiikista tai missä hyvänsä. Et jos on monta eri, hyvin erilaista niin kuin lähestymistapaa samassa, niin se ei toimi. Mutta tässä se toimi ja yksi osa-alue oli nämä musiikit ja ne oli nyt nimenomaan tätä modimusiikkia. Ja siinä on semmoinen niin kuin juju, että aina kun sä kohtaat niin kuin alienin, niin siinä alun perin ei ollut puheita siinä pelissä, vaan se oli pelkät niin kuin musiikit. Ja se musiikki oli aina sen mukaan, mikä tämä kyseinen alien rotu oli. Ja jotenkin siinä niin kuin, se musiikki niin kuin nostaa sen koko homman silleen, että kun sä tapaat sen alien, niin sä niin kuin tavallaan heti tiedät, että pitäisiköhän mun nyt poistaa varmasti vai niin kuin, tervetuloa vaan liittoutumaan mukaan. Ja sen, niin kuin, sen syntytarina on niinkin mielenkiintoinen, että se firma ne halusi niinku tästä samplettyä modimusiikkia. Sitä ei ollut niinku vissiin PC-puolella oikeastaan kunnolla olemassa silloin. Mikä tämä vuosi oli? Tämä oli 91. Joo. Et Amiga-puolella se oli niinku isokin juttu silloin, mutta nyt kun tultiin niinku PC alkoi niinku pikkuhiljaa vallata näitä markkinoita, niin ne tarvii niinku tekijöitä, kun niitä, ne ei oikein tuntenut, niitä on. Joo. Koska demomusaa ilmestyi purkkeihin, BBSiin. Ne järjesti kilpailun, mihin sai ihmiset lähettää modimusaa. Ja ne teki jostain suomalaisesta modio-soittimesta niin kuin reverse engineered niin kuin softa, millä ne sai edes toimiin sen. Ja siihen päätyi yksi suomalainenkin kaveri, Riku Nuottajärvi, tekemään musiikkia. Ja
kyllä se kolisi aika lujaa, kun katson lopputekstit, että hetkinen, täällä on suomalainen niin kuin nimi. Ja se on kyllä niin kuin meikäläisen nummela. Ois voinut olla korkeammallakin sijalla. Näin niin kuin jälkikäteen mietittynä, niin sanotaan, että ainoa mikä sen sijoitusta ehkä pudottaa on se, että miksei se ole ihan siellä ykkösenä, on se, että siinä on ehkä jossain määrin niin kuin nyt kun kattelee, niin vaikka ne musiikit on vähän niin kuin sillä, että sulla on oma tunnusmusiikki, mulla on oma tunnusmusiikki, niin kuin niitä katsoo, niin ehkä niitä olisi voinut vielä niin kuin asetella uudestaan. Että joku musiikki ehkä kuvastaa paremmin jotain toista, mutta tämä on ihan nitpicking ja ei voi vaihtaa mitään musiikkia, ne on niiden. Mutta niin, todennäköisesti sinä voi olla siis näin, että se on niin kuin lopputuotantovaiheessa siellä on vaihtunut. Kyllä ja onkin. Mä itse asiassa yhden dokkarin katoin aiheesta, niin se siinä just niin kuin yhden todella taitavan muusikon musat jäi pois. Joo. Nimi tuli lopputeksteihin. Kolisi sen takia, koska tosiaan niin kuin en ollut sellaista musiikin monimuotoisuutta tietokonepuolella vielä ehtinyt oikein kuulla. Eikä omalla tavallaan oikein tullut vieläkään vastaan. Joo, joo. Okei, siis tää on täysin mulle entuudestaan tuntematon peli. Joo, mä itse asiassa... Niin mä olin varautunut kyllä tähän. Joo. Meidän varmaan niin kun tulee todennäköisesti ainakin sun puolelta, koska mä oon täysin ummikko niin kun sen tässä PC-maailmassa. Niin. Joo. Tää on tosiaan, niin kun uskon, että aika moni, joka näitä mun videoita on kattonut, että on PC-puoli tuttu, niin vaikea kuvitella, että joku ei, niin kun PC-pelaaja ei olisi kuullut tästä. Ja todennäköisesti jopa vähän dikkaakin siitä. Siinä oli meikäläisen nummela. Sitten toisella siellä oli Miss Karkkila. Miss Karkkila? Okei. Okay. Simo yksin tietää, ehkä voi tuohon kommentteihin pudottaa, että mistä nämä tuli. Itse asiassa mä en tiedä, mistä tuo ykkössiä tuli, mutta nämä muut taisi tulla kyllä ihan Simon omasta päästä. Okei, okay, okei. Okay. Miss Nummela. Eikö Miss Karkkila? Miss Karkkila. Tämä oli tosi vaikea itse asiassa tämä. Nyt kun mä rupesin niin kuin miettimään tätä vähän tarkemmin. Mun ei olisi pitänyt lähteä miettimään näin tarkasti, mutta siis niin kuin, tämä oli tosi tiukka. Tämä oli jaettu sija periaatteessa. Mä en tiedä, mikä sun säännöt on. Mä mainitsen nämä molemmat, koska mun on tosi vaikea. Mainitsen vain, se ei haittaa. Siis mä päädyin kuitenkin Miss Karkkilaan. Tää on siis niin, tää on siitä seuraava sukupolvi. Eli Nintendossa ollaan edelleen, mutta 16-bittisessä Super Nintendossa. Ja yksi kaikkien aikojen parhaista peleistä, Legend of Zelda Link to the Past. Siinä siis Nintendo, mä en muista edelleen tätä säveltäjän nimeä, mutta siis niinku, my god, siis tää musiikkimaailma tässä pelissä niin aivan uskomattomalla tavalla niin kuin deliveraa sen koko seikkailun heille. Siinä on kaikki osiot tehty niin täydellisesti. Siinä on just nämä rauhalliset kylämusiikit. Joo. Sitten on nämä seikkailumusiikit siellä maailmassa, kun mennään ympäriinsä karttaa. Ja sitten on dungeon-musiikki, mikä on ihan älyttömän jännittävä. Se tekee niin kuin jokaista dungeonista, niin kuin se nostaa sen tunnelman potenssiin 100. Ja sitten nämä kaikki mystiset metsä. Siis kaikki nämä toimii ihan täydellisesti. Joo. Ja tota, sen takia, miksi tämä oli jaettu, tämä sija. Okei, mä nyt lukitsen. Se on se kuitenkin, se kakkonen on se kuitenkin Zelda. Mutta niin kuin Super Metroid samalta aikakaudelta niin meinasi myöskin olla tässä kakkossijalla, koska niin kuin, se on toinen mun kaikkien aikojen suosikkipeleistä. Ja siinä on myöskin sama juttu, että jokainen osio toimii jännittävällä tavalla, mikä tukee sitä tarinaa. Ja tota, se niin ei kyllästy koskaan, mikä on parasta. Sillä lailla, että jos sulla jää se peli, tiiäksä, niin kuin mulla monesti, no sä perheellisenä tiedät, että sä alat pelaaja, okei, no niin nyt tapahtuu, jota mun pitää mennä siivoon, se peli jää siihen pyöriin ja se musa saattaa pyöriä siihen tuntikausia, mutta siinä ei kyllästy. Joo, se on jännittävä, niin kun se, ja se on yksi pelimusiikin yksi tämmöinen ominaispiirre mun mielestä, on se, että se on vielä enemmän kuin elokuvamusiikki, niin se on tavallaan niin kuin tukemaan sitä sun keskittymistä siihen. Kyllä. Se niin kuin pelimusiikissa ei välttämättä niin kuin silleen ole niitä highlightteja, niin kuin kun elokuva on staattinen, tai siis se on niin kuin kokemus, mikä etenee kiskoilla, mutta kun pelit ei etene kiskoilla. Sitä niin... ei voi tavallaan maalata niitä tiettyjä kohtia pelimusiikilla, mutta sen täytyy olla silti sen koko loopin. Täytyy olla semmoinen, että se toimii siitäkin huolimatta, että kun siellä tulee niitä highlightteja, siellä tulee se boss fight, niin sen täytyy olla jännittävä siinä niin koko ajan. Kyllä, ja se, että se ei niin kuin... Hyvä pelibiisi mun mielestä, se ei häviä sinne, niin kuin, tai tavallaan että se niin kuin haihtuu siihen taustalle, mutta se ei ikinä, niin kuin, että sä koko ajan tiedostat, että se on siellä, mutta että se ei välttämättä niin kuin varasta sitä huomiota. Että se on todella semmoista niin kuin
nuorella tanssia, että mikä on niin kuin oikeasti sellaisia klassikoita. Ja toi, joo, mikä niin kuin Zeldankin mainitsit, niin jopa minä tunnistan, vaikka mä en niin kuin Zeldoja ole pelannut muuta kuin Ocarina of Timea joskus niin kuin kaverin luona, joka on niin kuin, niin mutta näistä retro Zeldoista, niin kyllä mä tunnarit niin kuin tunnistan. Ja Metroid on se, se on se, missä on tämä Samus, se, Samus Aran, joo, se oranssi pimu, niin niistä en ole itse asiassa pelannut mitään Metroidia, mutta ei, niin kuin, en niin tynnyrissä ole elänyt. Tai itse asiassa on saattanut ehkä kokeilla, joo, joskus, mutta niin, kyllä mä niin kuin sen tiedän. Ei ole niin kuin varsinaisesti, se ei herää mulle ekana, että mahtavat musat. Mä vaan tiedän, joo, että se on oranssi pukunen tyyppi, joka hyppii. Kannattaa kyllä niin kuin Metroid, Super Metroid varsinkin. Mä yhteen väliin pelasin tosi paljon niin kuin SNES-emulaattoreilla, mutta sitten jotenkin ne oli niin viruksisia jossain. Nythän sulla on tarjolla, kuule, tuota toi mini SNES-klassikki, tuolla joka marketti myy näitä. Tai en mä tiedä, nyt se taitaa olla vähän... Se oli vähän, taisi olla. Mulla on vaan se ongelma vähän, että niin kuin 99% noista niin kuin retropeleistä on kyllä aika huonoja. Et kyllä niin kuin, ne on silloin ollut hyviä ja on se 1%, mikä toimii edelleenkin. Mä oon siis niin kuin, yksi peli, mikä mainitsen tuossa vähän myöhemmin, mikä on niin kuin meikäläisen... Kans. Ihan kärkikahinnossa se on todella vanha peli, mutta se vaan toimii vuodesta toiseen. Joo. Mutta suurin osa niin niitä pelaa se 5 minuuttia toteutuu. Se on valitettava totuus, se on kyllä just näin. Joo. Niin kuin nykypeleissäkin tuntuu vähän kuin ennen oli se, että pelattiin sitä mitä oli tarjolla. Nyt pelejä vaan tulee, joka nurkasta Steamissa on näin monta avaamaton peli 10 vuoden ajalta. Joo. Ja sitten vaan kaikki Game Passit ja muut siihen päälle. Just näin. Joo, meikäläisen Miss Karkkila on sitten, nyt tulee se seikkailupeli sitten mainittu. Noni. Ja siellä on Monkey Island 2, johon jotenkin aina sitten niinku palataan tähän Monkey Islandiin näissä meikäläisen videoissa, aina kun on vähänkin vieraita tai yksinkin, niin Monkey Island jotenkin aina nousee sieltä ja ihan spesifinen syy. En tiedä, onko se varsinaisesti niinku edes paras peliskore edes Lukasilta tai kilpailijalta Sierralta näistä seikkailupeleistä, mutta se teki yhden asian, mikä on niin merkittävä, että sitä mä en niin oikein mitenkään pysty sivuuttamaan. Ja se on se, että siinä tuli mukana tämmöinen uusi teknologia, että siinä oli säveltäjä Michael Z. Land, joka teki ne musiikit siihen peliin. Ja ne kehitti siihen semmoisen systeemin, mitä kutsutaan nimellä iMuse. Eli just tämä, mikä elokuvissa on, että kun sankari murhaaja tulee puukon kanssa näin, niin tulee ääni. Mutta kun se on skriptattu ja se on elokuvassa, niin se on helppo tehdä näin. Niin peleissä ei oikein ollut seikkailupeleissä tämmöistä mahdollisuutta, koska sulla ei voi olla ohjaajaa tai musiikkituottajaa siinä niinku painamassa nappia. Mm. Että jos se on välidemo, niin sitten. Mutta niinku jos peli on niinku tämmöinen, että sä etenet siinä ruudulla, niin semmosia ei ollut. Mutta tähän kehitettiin semmoinen systeemi, että kun tässä ehkä pistän pyörimään tähän X-nettä kertaa tämän. Siinä on semmoinen kaupunki, mikä on niin kuin upon näistä laivoista, haaksirikossa olevista laivoista koostuva. Ja siinä soi tämmöinen niin kuin teema taustalla. Joo. Semmoinen hyvin rauhallinen, semmoinen reggae-henkinen niin kuin, musa. Ja kun Guybrush, tämä hahmo, kävelee siellä, niin se teema niin kun se luuppaa sillä hissun kissu, ja sitten kun se menee johonkin niistä laivoista, niin se sama teema muuttuu, että siitä tulee niin kuin Valley's Theme, että se sama teema siellä taustalla soi, mutta sitten siihen tulee niin kuin uudet soittimet, ja niin kun se tapahtuu täysin orgaanisesti, ja mä en huomannut sitä silloin, kun mä pelasin. Vasta jälkikäteen mä niin kun rupesin tätä aihetta tutkia, että ei juman kautta, että nämä on niin kuin, nämä ohjelmoi tähän kapellimestarin tähän peliin. Joo. Ja siis niin täydellisesti, että se kokemus sillä, että mä vaan niin kuin joskus jätän sen kyseisen siihen taustalle rallattelemaan tai katselen jotain Let's Play-videoita, missä tämä pelaaja, kuka sitä nyt sitten pelaakaan, niin liikkuu huoneesta toiseen ihan sen nautinnon takia, että se musiikki soljuu ruudusta toiseen. Ja toki musat on ihan mahtavat siinä muutenkin. Joo. Ja siis seikkailupeligenrestä olisi voinut olla moni muukin, mutta Monkey Island nyt tämän teknisen
taidon näytteen vuoksi, niin valikoitui tähän. Ja tää on, hei, tää on semmonen peli, minkä mäkin tiedän. Mutta en oo pelannut, siis en oo edelleenkään pelannut Monkey Islandia. Kaikki mulle sanoo aina, hei, pelaa Monkey Islandia, mutta tota, edelleen se on to do pilein päällä. Kyllä, ja alla. Se on tota, siitä on julkaistu tämmönen ihan hyvä remasteroitu versio. Niistä suosittelen ehkä aloittamaan. Miksei sit vanhastakin. Vanha toimii ihan, ei siinä vähän grafiikat muuttunut, mutta sä arvostat pikseligrafiikkaa oletettavasti jossain määrin, niin se tuskin silleen haittaa. Että ehdottomasti ehkä niinku sen vanhan alkuperäisen kuitenkin. Kyllä, ja siis siinä, mun mielestä siinä Special Editionissa pystyt niinku napin painalluksella vaihtamaan graffat uusiin vanhoihin. Muistelisin näin. Okay. Ja ne on ihan helposti ja edullisestikin saatavilla. Et tosiaan montakin. Hei, by the way, mä muuten huomasin, että meillä ei toi varakamera nauhoita. Mä en niinku, se ilmeisesti lähtee, mutta pannaan se nytten. Pannaan nytten, niin on ainakin edes jotain. No nyt se nauhoita. Noniin. Mä en painannut katsotaan tarpeeksi kovaa, kun tossa ei tuu. Siis mun vanhassa kamerassa tulee punainen valo. Punainen valo. Tossa ei tuu, niin. No kuhko. No. Joo, niin tota, monikin seikkailupeli olisi tähän, siellä on varmaan jopa parempiakin soundtrackkeja, mutta tämä vaan nyt oli tämän päivän siellä 2. Erittäin loistava valinta, siis se mitä mä oon kuullut ja nähnyt tätä peliä. Mä muistan kanssa, niin kun tää oli kavereiden kesken, niin kun ei mistään muusta puhunutkaan kuin Monkey Islandista. Mä en tiedä, what the fuck, koska mulla ei ollut PC:tä silloin. Joo, niin, kyllä, niin, kyllä. Mä olin konsolimiehiä ja tota, noin, niin jäin paitsi tästä kaikesta. Mulla oli semmonen aina lapsena, kun koulussa oli levyraati, niin mä ajattelin, että mä nauhoitan C-kassulle jonkun pelimusiikin ja soitan levyraadissa, mutta mä vähän luulen, että se ei olisi mennyt niin hyvin kuin mä ajattelin. Joo. Ehkä. Okei, mutta nyt tota, aletaan olla siinä pisteessä, että ollaan niin kuin jo kärkikahinoissa, niin no. Sitä ennen pudotellaan täysin yksittäisiä kunniamainintoja. Saas mä aloittaa? Sä saat aloittaa. Koska mähän pudottelin tuossa vähän noita Konamin muitakin juttuja tuossa heti jo missis Nummelan. Joo, kyllä. niin, tota, ne tuli selväksi tuossa. Ja siis kaikki nämä 8-bittisen, no siis Konami suvereenisti hallitsi kyllä mun mielestä tätä soundtrackin puolta silloin. Mut sitten tota, tullaan CD-pelien aikakaudelle. Eli mun tota, toinen konsolini, mitä omistin Nessin jälkeen, niin oli toi Sega Saturn 32-bittinen CD-pohjainen pelikonsoli. Ja silloinhan tuli tosiaan niin kuin nämä niin kuin oikeat soundtrackit tavallaan konsolin maailmaan. Että ei ollut pelkästään sen soundisirun varassa. Niin, vaan on ihan oikeata musaa. Niin, siis se tuli CD-ltä, CD-soundtrackilta se musiikki peleihin. Ja tota, mun täytyy sanoa, että mä oon kokenut karmaisevia, jännittäviä hetkiä juurikin sen pelimusiikin takia, koska no siihen aikaan, kun tota, tietysti polygonigrafiikka oli vähän alkeellista. Se oli vähän lievästi sanottuna, joo. Mutta sillä pystyttiin kuitenkin hakemaan tämmöistä tietynlaista realismia pelaamiseen, mutta sitten se musiikki hoiti niin kuin sen homman periaatteessa niin kuin maaliin asti. Et se, mikä kyllä hävittiin niin kuin siinä ulkoasussa, niin ulkoasussa, se niin musiikki kyllä pelasti. Ja ensimmäinen Resident Evil, aivan huikea, siis niin kuin jännittävä, hyytävä musiikki. Ja niin kuin mikä tehosti ihan täysin sitä pelikokemusta. Ilman sitä musiikkia, niin kuin siinä ei olisi ollut mitään jännää siinä pelissä. Se olisi ollut niin kuin täysin jopa naurettavaa. Joo, ja tota, siis mun on pakko sanoa Resident Evilistä, niin kuin mä en muista sen musiikeista mitään. Mikä on tavallaan merkki siitä. Koska mä olen jopa pelannut tätä peliä silloin, kun se on ollut suht kohtuus. Joo. Samoihin aikoihin. Mutta eikö se tavallaan merkki siitä, että silloin musa toimii? On se jotenkin, ei, niin kuin ei se ainakaan niin kuin mitenkään huonoudessaan, koska mä muistan, että mä inhosin Resident Evil 1 sydämeni pohjasta. Okay. Kaikin mahdollisin tavoin. Okay. Mulla oli pelikaupassa Resident Evil ja Die by the Sword, joka oli semmoinen miekkamäiskintäpeli. Joo. Ja mä kaverit, pleikkarikaverit sanoi, että tää on hyvä. Niin mä inhosin sitä peliä. Okay. Mä inhosin sitä niitä hirvittäviä korneja näyttelyitä siinä alussa. Sitä semmoista vaikeustasoa, mihin mä en ollut niin kuin PC-puolella tottunut millään tavalla, tai sitä pelistailia, miten sitä hahmoa ohjataan. Ja sit siihen, ja kun mä en tajunnut, että vaikeustaso on jo pelkkä hahmovalinta. Joo. Mä otin sen Chris Redfieldin, kun se oli se ukko siinä. Joo, se on se vaikeampi. Joo, niin mähän sain turpaan ihan helvetisti. Joo. Mä tajunnut, että mun olisi kannattanut aloittaa sillä chillillä. Se on se pelilaatikko, mä en tiedä.
Takka on mahdollista, koska meillä oli takka, mutta siis mulla on kyllä sellainen tunne, että ei se kyllä takkaan mennyt, mutta kyllä mä niinku, mulle tuli inho Resident Evilit kohtaan silloin, joka ei oikein, se meni ohi vasta, kun mä pelasin Resident Evil 5 muistaakseni. Mulla tuli takaisin inho, kun mä pelasin 5. Eikö se 5 ollut se kannibaali, se Afrikka? Joo, Afrikka joku. Joo, joo. Siis musta se oli ihan fine. Musta pääsikö mä läpi sitä ikinä, mutta niinku, musta se oli ihan ok. Okei. Okay. No niin, selkeästi jakaa vähän mielipiteitä. Joo, tota, mitään näitä kunniamainintoja, mä hyppään nyt konsolipuolelle sitten. Hyppää ihme. Siis siellä on, mikä meinasi on tulla niin kuin soundtrackina tähän mukaan, tähän taistelemaan näistä kärkisijoista, niin Chrono Trigger Super Nintendolle, joka on ihan järkyttävän hyvä peli. Ja mä pelasin siis, mä en pelannut sitä silloin, koska mulla ei ollut SNESiä. Mä pelasin sitä vasta joskus niin kuin 2000-luvun puolella ekan kerran. Mä vaan ajattelin, että no mäpä nyt kokeilen tätä. Ja mä jäin heti, siis se on niin... Mä en ole mitään muuta peliä kännykkäpelinä pelannut ikinä läpi kuin Chrono Triggerin, ja se oli niinku tai en mä muista pääsikö sen läpi. Mielestäni, kun sinänsä läpipelu on vähän sellainen suhteellinen käsite muistaakseni, niin siinä on ihan järkyttävän hyvät musiikit. Ja koska mä olin siis PC Master Race silloin teini-ikäisenä koulussa, ja kaveri oli sitten pleikkari, niin meillä oli pakko olla tää tämmönen vastakkainasettelu. Mutta mä en ikinä niinku kehdannut tunnustaa sitä, että kuin hyvät musiikit on Final Fantasyissa, niin kuin niissä vanhoissa Final Fantasyissa, varsinkin sitten 7 ja 8, missä tuli just tämä CD-kausi. Niin mä kyllä nautin niistä musiikista. Mä kattelin niitä, mistä ei YouTube ei silloin ollut, mutta niin kuin, missä noita videoita nyt sitten oli pelien lehtien sivuilla ja näin. Joo, ja sitten oli IGN. Joo. Niin mä dikkailin niistä musiikeista. Ja mä en ikinä oikein päässyt kunnolla Chrono Triggerin lisäksi. Ehkä Final Fantasy 6 mä pelasin, joka oli viimeinen tämmönen niin kuin tiiligrafiikkainen Final Fantasy 7. Niitä mä pelasin ja niistä mä tykkäsin. Ja Chrono Triggerin itse asiassa asensin just äsken niin kuin pari päivää sitten mun tabletille aikeen pelata sen. Joo. Siis Chrono Trigger täytyy sanoa, että vaikka mä en ole pelannut sitä läpi, mutta niin se yleistunnelma on kyllä niin kuin ihan käsittämätön. Se on lähes niin kuin Zelda 3:n tasolla, että niin kuin se tuo hirveän nostalgista fiilistä, mutta mulla on tämmöinen ongelma japanilaisten RPG-seikkailujen kanssa, että niin kuin mulla kosahtaa se niin kuin niihin taistelujuttuihin aina, ja mä en ymmärrä sitä tekniikkaa, sitä mekaniikkaa. Niin kuin. Joo, mä oon ihan messis tossa, koska siinä on niin kuin esimerkiksi Chrono Triggerissäkin on se, että kun, jos et sä löydä niitä oikeita komboja, niin sähän otat turpiin aika pahastikin. Ja sit siinä spoileri kertomatta tulee yksi vaihe, missä yksi hahmoista vähän niin kuin heittää henkensä. Heittää tai ei heitä, senkin pystyy aikamatkustusjutuissa vähän kiertämään, mutta niin kuin, sitten se kombodynamiikka häviää kokonaan. Ja silloin eka kierrokselleen tietokone melkein ikkunasta, kun tajus, että mä en pärjää enää. Mut joo. Muita kunniamainintoja. Tuleeko sulle PC-puolelta mitään? Semmosta, mitä olisit kaverin luona esimerkiksi? No tulee itse asiassa. Ja mä luulen, että tämän olisin muutenkin valinnut näihin kunniamainintojen joukkoon, mutta Doom. Doom, siis jumalauta se, niin kuin, kyllä ne on niin kuin se metallimaailma. Niin kuin, vaikka mä en ole koskaan ollut metalliäijä, että mä oon aina ollut teknopelle. Niin tota, kyllä se on, niin kuin, se on jotain, mitä täytyy rakastaa vaan. Niin kuin, siis niin kuin... Niin Doomin musiikit, koska mä olin kanssa niin kuin, kuuntelin silloin konemusaa lähinnä ja sitten nyttemmin, myöhemmin sit vasta niin kuin, raskaamman musan pariin. Niin sehän on ihan Megadethia, ihan suoraan. Ja tota, mä en tajunnut sitä silloin, koska mä en kuunnellut silloin trashia enkä mitään niin kuin, muutenkaan paljon raskaampaa musaa. Mutta nyt kun sit on niin kuin, tämmösiä, kun midin laadut paranee vuosien mittaan ja samplet muuttu paremmaksi, niin sehän on ihan saatanallista tilutusta ja semmoista kunnon niin kuin, turpiinvetomusaa. Ja siinä on kyllä, niin kuin, no Doomissa nyt osu, se muutti koko. Joo. Koko pelaamisen genren kaikilla alustoilla niin kuin, se muuttui siitä eteenpäin niin kuin, täysin. Niin kyllä. Siinä onnistuttiin kyllä myös näissä musiikeissa. Joo. Vaikka se oli niin kuin midi-pohjasta. Midi-pimputusta. Niin, kyllä se niin kuin, aika hyvin silti. Niin kuin, se, tavallaan niin kuin midi-soittimistakin sai hyvän käsityksen, miltä tämän pitäisi kuulua. Kyllä, ja sitten midissä oli se hyvä puoli, että kun tekniikka kehittyi, tuli uusia soundblastereita,
niin myös MIDI-pankkien äänenlaatu parani. Joo, ja se niin kuin tavallaan pystyt ottaa sen tiedoston ja niin. tehdä sen itse niin kunnon soundella, että sä pystyt soittamaan sen syntikalla. Niin kyllä, ja sitten että miljoonia, niin kuin miljoonia eri versioita. Se oli vähän niin kuin tämmöinen eräänlainen remasterointi, tapahtui niin kuin ihan itsestään sen takia, kun Soundblasterin nämä MIDI-pankit niin kuin ne parani niin hemmetisti vuosien mittaan, että se niin kuin itsestään muuttui paremmaksi. Joo, mä muistan, että silloin 90-luvun lopussa taisi tulla XG-midipankit, mitkä oli niin kuin, ja sitten oliko siitä joku Super XG tai tämmöistä näin. Mutta en nimiä en tiedä, mutta sen muistan vaan, että kuinka tajunnan räjäyttävää se oli, kun kaverilla oli Soundblaster joku 64, niin mä joo. Doomin tää hengeheimolaiset, mitä sit tuli, Duke Nukem olisi mulla ollut ehkä semmonen. Kyllä. Se niinku vielä nosti sen niinku toiseen potenssiin. Joo, tätä Duke Nukem, kyllä tää on ja nimenomaan tää Saturnin versio Duke Nukemista, koska siinä oli tää CD-soundtrack, niin se oli helvetin hyvä se soundtrack, niin kuin kuulosti virusti paremmalta kuin mikään aikaisempi, niin, koska sit vertasi tietysti Doomiin siinä vaiheessa, missä oli se MIDI-soundtrack, mutta tää oli, niin, tää oli oikealla sähkökitaroilla ja oikealla syntikoilla tehty ja niin, aivan käsittämättömän hyvä. Joo, ja siis koko niin kun tämmönen uudenlainen musiikin maailma, mikä siinä jotenkin aukesi ja Duke nyt hahmona ei oikein ehkä kestä kriittistä tarkastelua, mutta koska se nyt on vaan niin läppä, niin se menee täydellisesti. Tuleeko vielä mainintoja? Mä luulen, että tossa on kyllä ne päällimmäiset. Että jos mä lähtisin kaivelemaan tätä, niin me oltais täällä. No se on just näin. Mä ite teen yhden noston Commodore 64:lta toi Commandon musiikki. Onko tuttu? Siis peli on tuttu, mutta musa ei nyt soida. Niin joo, siis mä en usko, että on ainoa, jolla se lähtee saman tien soimaan. Se on, kun on L. Ron Hubbard ja Rob Hubbard, niin mä väitän, että se jälkimmäinen on parempi näistä kahdesta tyypistä. Ja se on tehnyt nämä musat ja monta muutakin Commodoren tämmöistä ikonista biisiä, niin Commodoren se oma äänipiiri, niin siellä on kyllä ihan uskomattoman kovia biisejä ja tämmösiä yksittäisinä nostoina, niin ehkä just tää Commandon soundtrack. Se sama biisi soi koko ajan siinä taustalla ja kyllähän siinä kelpaa, vaikka ei sillä mitään sen Arskan leppan kanssa tekemistä, niin pistää kokonainen kolmannen maailman yksityisarmeijan palat. Joo, mutta vaikka sillä ei ole tekemistä, onhan se. Onhan se käytännössä, se menee eteenpäin ja teurastaa kaikki, että se on niinku peliksi asti venytetty Commandon lopputappelu. Kyllä. Ja Ikari Warriors on sitten taas niinku Rambo ja Commando yhdessä. Niin joo. Mutta joo, se on toinen tarina. Okei. Nyt sitten ykkössija, eli Mr. Lohja. Se oli nyt tää, niinku, tää ykkössija. No niin. Nimitys. Mr. Lohja. Mä puhun edelleen, alusta on siis Sega Saturn. Ja vastoin kuin näissä aiemmissa nostoissa, niin nyt ei ole kyse sitten taas niin kuin CD:lle äänitetystä soundtrackista, vaan äänisirulla tuotetusta soundtrackista. Ja Climax-yhtiö teki tämmöisen pelin kuin Dark Savior. Hengen heimolaisena, niin kuin spirituaalisena jatko-osana Sega Mega Drivein Landstalker-pelille. Ja Dark Savior on kummallinen sekoitus tasohyppelyä. Se on siis toi, nyt on termi kateessa, mikä tää on, kun kuvataan niin kuin vähän ylhäältä 15 päin. Joo, se on, onko se isometrinen? Isometrinen, joo, semmonen niin ihan omituinen vinkkeli. Joo, eli se on isometrinen ja kolmiulotteinen se maailma, siitäkin huolimatta, että niin kuin sitä pystyy kääntämään, sitä kameraa, ja isometrisessä kolmiulotteisessa maailmassa, mutta sitten hahmot oli niin kuin kaksiulotteisia spriteja. Ja tää oli niin kuin tavallaan rooliseikkailu, mutta tavallaan niin kuin hyvin lineaarinen platformer puzzle-peli, jossa oli sitten taisteluja aina silloin tällöin, kun tarvii olla taisteluja. Ja nämä taistelut, by the way, jos nämä olisi ollut siis niin kuin perinteisiä RPG-taisteluita, niin peli olisi jäänyt mulla pelaamatta täysin. Mutta onneksi nämä oli niin kuin button mashia, että näissä vaan niin kuin piti nojia hullu lailla ja sitten kehittyä sitä kautta. Mutta siis
soundtrackit, aivan jumalaisia niin kuin, tämmöisiä, koska niin kuin, peli on semmoinen mielikuvituksellinen, erittäin niin kuin, kummallinen maailma. Niin kuin Japanista tuli näitä. Japanislaiset mut tuppaa olemaan jo. Joo, ja niin kuin, musiikki on kyllä niin, kuin, niin unenomainen semmoinen seikkailullinen kokemus, mikä tulvii ja, jatkuvasti, no siis unesta puheen ollen, niin tulee uniin. Et, niin kuin, se on kummallinen juttu, että mulla oikeasti niin kuin, unissakin välillä soi Dark Saviorin soundtrack päässä, kun mä olen jossain kummallisessa paikassa, jossain linnan huipulla, vuoren huipulla ja tämmöstä, niin tää on tehnyt mun ihan hirveen vaikutuksen tää pelin musiikki. Peli itsessään on mun mielestä kaikkien aikojen paras seikkailupeli ja tota, musiikki. Seikkailupeli? No, se on vähän niinku... Annetaan keskustelun toi matopurkki avaamatta, joo. Annetaan mennä sormia. Mutta tota, siis niinku tää pelin musiikki, niin tosiaan niin kuin mä sanoin, niin tässä oli oma äänisiru sitten käytössä, mikä oli sitten, tota, mistä emuloitiin sitten tää soundtrackin äänimaailma. Ja täytyykö sanoa, en nyt muista tähän edelleenkään tästä tätä säveltäjän nimeä, mutta sillä nyt ei ole merkitystä, se on vaan jäänyt. Varmaankin jälleen kerran kertoo. Siinä se ehkä lukee. Dark Savior, niin kaikkien aikojen mun lempipeli heittämällä. Vaikka tää on todennäköisesti suurelle yleisölle täysin tuntematon peli. Ainakin tälle pienelle yleisölle en oo koskaan kuullutkaan tosta pelistä. En oo ikinä pelannut Sega Saturnilla mitään, enkä oo kuullut tosta edeltävästä, mistä puhuin. Mutta täytyy ilmeisesti tutustua ainakin musiikkeihin, jos kerran niinku... Joo, sun täytyy... Jos se nyt kärkisi, jolle meni sulle, niin eihän siinä auta muu sitten, kun päästä perehtymään. Joo, ei muuta kuin tota... emulaattoria koneelle ja saatu niin pelejä metsästä. Ja ainakin joka tapauksessa tää tämmönen niinku Let's Play-videolla liikkeelle, koska se on tämmösen... Itsekin kun kuljen junalla paljon, niin siinä aika kuluu mukavasti, kun kattelee, kun joku muu pelaa. Kyllä. Tämä on tämmöiseksi mennyt tämä elämä nyt. Tämä on tätä. Ja mikä siis tuon Dark Saviorista pitää vielä mainita, mä en tiedä onko tämä niin kauhean erikoinen juttu, mutta mikä tekee mulle sitten pelistä erikoisen, niin sen täytyy pelata neljä kertaa alusta loppuun, että se on niin kunnolla läpi. Koska siinä on, idea on se, että niin kun on pisteitä, siinä alussa mennään niin kun, aikaa vastaan pelataan ja on pisteitä siinä ajassa, että miten nopeasti sä suoritat sen jonkun jutun siinä alussa, niin siitä määräytyy, että minkälainen se tarina tulee olemaan. Eli okay. Tavallaan siinä on koko ajan tämmöisiä niin kuin keskenään risteytyviä universumeita, mitkä muuttuu. Jokainen universumi sun täytyy pelata läpi. Ja jos, onko se sille, että sä teet tuolla jotain, niin se sitten vaikuttaa niin kuin tohonkin vai? Niin kyllä, kuin, kyllä. Joo, tavallaan pitkeistä tarinaa vähän risteilee ne universumit. Ja se onkin osa sitä mysteeriä, että mitä täällä tapahtuu, että miksi näin tapahtuu. Ja okei, sitten kun sä seuraavan kerran pelaat sen eri lailla läpi sen pelin, niin se sulle selviää, että minkä takia siellä universumissa tapahtuu näin. No hemmetti, kyllähän tuossa nyt myyt tämän mulle, kyllähän mä en perehdyn ainakin tähän. Hauskasti käytit termiä, jota käytän itsekin kohta, kun kerron oman Mr. Lohjani. Mun Mr. Lohja sijoittuu vuoteen 91 tai 90, nyt en ole ihan tismalleen varma. Ja se on pelisovitus eräästä elokuvasta ja eräästä kirjasta vielä kaiken lisäksi, ja yleensähän ne ei ole kauhean hyviä. Joo, yleensä pelilisenssit oli aikanaan aika karmivia, ja leffalisenssipelit oli huonoja lähtökohtaisesti aika monesti. Joku, tuleeko mieleen mitään semmoisia? Ei. Joo, no se meinasi kaataa koko peli. Teollisuuden, joo. No juu, ET on hyvä. Siinä on pohjat. Mut se oli tosi pitkään. Siis tämähän oli tosi pitkään. Tämä vasta niinku ihan 2000-luvulla vasta niinku establishoinut, että joo. Lisenssipelikin voi olla. Kyllä. Se on siis, ne on harvassa semmoset hyvät lisenssipelit ollut aikanaan. GoldenEye tulee mieleen. Ja Capcomin Disney-pelit. Ne sille oli hyviä. Joo. Mut meikäläisen ykkösenä on semmonen kuin Dune. Eli Dune. Dune. Ja nimenomaan nyt Dune 1. Koska Dune 1 ohjautuu osittain tähän David Lynchin elokuvaan. Eli siinä on niin kuin esimerkiksi tämä Kyle MacLachlanin ulkona näkö lisensoitu pikkusen sen äidin Jessican näyttelijän mukana. Mutta aika lailla muut on niin kuin taiteilijan näkemyksiä. Että ei ole Sir... kuka tämä on? Picardi, eli toi... Patrick Stewart ei ole esiintynyt esimerkiksi tässä pelissä. Joo.
niin se on aivan uskomaton hybridi jälleen kerran niin kuin genrejä. Et siinä on tavallaan siinä on seikkailupelin elementtejä, sitten siinä on niin kuin, tämmöistä niin kuin resurssien keräämistä. En tiedä, onko Dyyni sulle kuinka tuttu? Niin kuin. Itse asiassa justiin tuossa viikko sitten katselin leffan. Vähän niin kuin toisella silmällä vain, koska puuhailin kaikkea muuta, joo, mutta on hieno elokuva kaikesta huolimatta. Visuaalisesti hieno elokuva ja en oikein siitä elokuvasta kauheasti muuta hyvää voisi sanoa. Muutama hyvä roolisuoritus, mutta aika kamala leffa, mutta erittäin hienon näköinen. Joo, siis visuaalin takia mä sitä katselin, ei sille ei ole hirveästi tarjottavaa. Mä olin 10 kertaa yritin katsoa sen, aina nukahdin kesken eri kohdista. Nyt sain kahdessa edessä katsottua. Mutta palataan peliin, niin siinä on siis tämä Atreidesin perhe ja pelaaja ottaa niinku Paul Atreidesin roolin ja lähtee sitten seuraamaan sillai pikkuhiljaa sitä juonta, mutta nyt otetaan hyvin sinne hands-on ote siihen. Eli Paul itse niin kuin henkilökohtaisesti menee näille tämmöisille siegeille, missä asuu näitä freemeneitä ja rupeaa sitten niin kuin värväämään, että tuletkaa louhin tätä spicea. Ja sitten aina tasaisin väliä, johon keisarilta tulee ilmoitus, että nyt tarvitaan näin ja näin monta kiloa spicea. Ja jos ei sitä tule, niin sitten tulee nukea niskaa tai mitä nyt sitten pääkalloja lentelee ympäriinsä. Ja sitten jonkun aikaahan se homma rullaa, mutta ilman nyt isompia spoilereita voin sanoa, no ei se ole kyllä spoileri, se on vähän niin kuin koko homman idea, että se on kusetus ja Harkonnenit ja keisari on liitossa, mutta molemmilla on kuitenkin vielä erillisjuonet ja siinä on juonta juonen päällä ja Game of Thronesilla ei ole mitään verrattuna siihen. Joo. Ja sitten jossain vaiheessa päädytään napit vastakkain Harkonnenin kanssa ja se on sitten niinku koko planeetan kokoinen tämmöinen strateginen osio. Että ruvetaan niinku sotimaan Harkonnenia vastaan ja louhitaan spicea ja sitten puolustaudutaan ja näin. Aivan uskomattoman hyvä peli, mutta ne musiikit. Jälleen kerran tämä termi, mitä käytit, tämä unenomainen. Mä tykkään niinku Kraftwerkista. Se on yksi mun kaikkien aikaa lempibändejä. Kova bändi. Joo, ja sitten tämmönen niin kun tää on ranskalainen peli. Tää on eurooppalainen musiikintekijä, jonka nimi oli mulla äsken mielessä, mutta ei ole enää. Mut nyt se lukee tässä. Se lukee tässä, ja hän on loihtinut semmosen soundtrackin, joka niin kun, se niin kun mulle kuvastaa semmoista fiilistä. Siinä on sellaisia niin kun arabialaisia vivahteita, niin kun paljon Dunessa on. Sitten semmoista niin kun konemusiikkia ja sitten Kraftwerkiltä tämmösiä. Siinä alkuperäisessä ei ollut näitä tämmösiä digitaalisia syntetisaattoripuhesampleja, mutta siitä on tänne Spice Opera-versio löytyy YouTubesta, ja mikä vissiin oli myöhemmässä versiossa myöskin mukana. Niin mä kattelin peliä, jossa niinku suurin osa ajasta niinku pelaaja vaan lentää paikasta toiseen, juttelee freemenien kanssa ja rakentelee harvestereita ja sotii, missä ei oikeastaan niin kuin varsinaisesti tapahdu mitään, mutta pelkästään niiden musiikkien takia. Siis se on suorastaan niin kuin meditatiivista. Siis tuntuu, että niin kuin menee oikeasti toiseen maailmaan niiden musiikkien kautta. Joo. Ja siinä on niin kuin ehkä se, mistä mä niin kuin pelimusiikeissa, miksi mä tykkään niistä, on se, että just että grafiikat on aina ollut parasta, mitä on silloin ollut tarjolla. Mut musiikit on niin kuin ikään kuin nostanut sen sieltä niin kuin sinne ylös. Ja Dunessa mun mielestä, niin kuin, mä kuuntelen vieläkin sitä soundtrackia, Spice Operaa, niin kuin, että jos mä teen jotain, mikä vaatii niin kuin keskittymistä tai editointia tai kirjoittelen jotain juttuja näihin videoihin liittyen tai mitä tahansa, niin sitten nappeihin tai mieluummin vielä huoneeseen kiertämään, niin se vie mut semmoiseen flow-tilaan. Tuntuu, että olisin itse muodin. Joo, siis niinku, mulla on vähän sama juttu ton Dark Saviorin soundtrackin kanssa. Kyllä mä sitä aika ajoin pistän soimaan. Ja niinku sanoit, niin se on eri asia. Sä et pääse sille tavallaan, totta kai niinku leffasoundtrackiakin mä kuuntelin tosi paljon ja niissä pääsee niinku hyvin tunnelmaan, joo. Mutta aina kun sä kuuntelet leffasoundtrackia, niin sä näet sen kohtauksen. Kyllä. Ja tavallaan niinku sä oot lukittuna siihen kohtaukseen, kyllä, mitä se alleviivaa. Mutta pelimusiikki, niin se ei lukitse sua mihinkään kohtauksen, vaan se lukitsee sut siihen maailmaan. Kyllä. Mikä on niin kuin, mitä sä pääset niin kuin vapaasti. Kyllä, maailmaan. Koska peleissä ne kohtaukset kestää tuntikausia ja sulla saattaa jotain yksittäisiä juttuja tulla siitä mieleen, mutta sä et niin kuin näe jotain niin kuin tiettyä
eeppistä elokuvakohtausta suoraan, vaan se niin kuin... Sä voit nähdä niitä maisemia. Niin, ja se tunnelma ja flow, mikä siinä on, niin se tota niin... Huhhuh. Kylläpäs meinas niinku tulla jo vähän tämmöstä tunteikasta. Joo, mutta siis se justi, että jos sä niinku pelimusiikissa sulla on se valinta, että okei, nyt mä haluan sinne laaksoihin. Niin. Vaikka esimerkiksi Dark Saviorissa semmosia hienoja vihreitä laaksoja, niin mä laitan sen niinku laaksomusan soimalle. Nyt joo. Mä oon siellä. Mut niinku, jos mä nyt laitan sit tota noin niin ton vaikka Empire Strikes Back niinku toi Imperial Marsin soimaan, niin silloin mä marssin niin. Siinä Darth Vaderin rinnalla. Kyllä, joo. Niin kun mä oon vähän pakotettu siihen. Joo, ja siis en mä niin kuin sano, leffan soundtrackissa on kyllä oma tenhonsa ehdottomasti just toi, minkä mainitsit, että sä näet sen mielessä elokuvateatterissa leffan kohtauksen. Mutta tota, ne on kuitenkin kaksi ihan eri eläintä, kyllä. Kuitenkin nämä genret. Jos mulla olisi ollut Nintendo 64, teini-ikäisenä, niin mä oon aika varma, että Ocarina of Time olisi ollut mun ehkä ykkösenä. Se on kyllä, siinä on kova. Siinä on todella uskomattoman kova soundtrack. Ja sitten on nämä kaikki, mitä ei ole ikinä tullut pelattua. Niin. Sitä on vaan kuullut juttuja, että tämä olisi hyvä, mutta kun... Joo, ja mulla on niin pakko munkin sanoa, että niin kuin kaikki Zeldat, kaikissa Zeldoissa on kova musa. Ja niin kuin tämmöiset uudemmat, niin kuin toi... Skyward Sword ja sitten Twilight Princess, niin ihan yhtä kova soundtrack kuin mainitsemassa tuossa Link to the Pastissa, ellei kovempikin, mutta sitten taas toisaalta niin ei ole kerinnyt vielä tulla niin rakkaaksi. Joo, ja onhan se, että kun sä herkässä iässä niin kun koet jotain, niin sit se jää ikuisiksi ajoiksi takaraivoon. Että, niin kun, mulla esimerkiksi, niin kun, jos leffapuolelta mietitään, niin Aliens 2 on paras leffa, mitä on tehty, ja tullaan varmaan tekemäänkään, vaikkeihän se toki sitä ole. Niin, niin. Ja Terminator 1 on ihan siinä... Niin kuin... Kyllä. Ne on sellaisia leffoja, että ne voi pistää ihan milloin tahansa pyörimään, ihan mistä tahansa seurassa. Ja ne vaan... niin, näissä musiikeissa on ehkä vähän sama, että ne on vaan niin kuin iskostunut osaksi itseä. Ei sille mitään joo. Ja mitä nuoremmalla iällä ne on tullut, niin ne tuo sitten taas niin kuin muistoja siitä aikakaudesta muuta. Kyllä, ihmisiä ja paikkoja ja tuoksuja ja mitä kaikkea siitä on kuulunutkaan. Okei, vieläkö löytyy näistä ihan sanotaan niin kuin viimeisimpiä, tai uusia pelejä, mitä olet pelannut, mistä niin kuin musiikit nousisi jollain tavalla? Kato, kun ei löydy. Ei siis, ei vaan tuu nyt automaattisesti. Niin, se ei pompsahda suoraan. Ei, mutta tietysti niin kun, onhan näissä, niin kuin mä sanoin, nykyään se on niin kun valtava industri, se on niin kun valtava on, asia, kyllä. Pelien musiikit, mutta valitettavasti mä en kyllä nyt yhtäkkiä pysty heittämään. Joo. Niin kun, mutta toki mä pelaan huomattavasti vähemmän nykypelejä kuin retro. Et joo. Niin kun, tavallaan, että täytyisi niin kun kuunnella ajatuksella, että niin kun osaisi nyt arvostaa äkkiä. Mut on kovia, siis niinku esimerkiksi tällä hetkellä niin mä pelaan Resident Evil 2 tuolla striimaa mun kanavalla ja siinä on kyllä kova soundtrack. Siinä on niinku, siis tällä hetkellä se tuntuu, että se on kyllä taidolla tehty ja erittäin tehokas. Siis niinku kalsarit joutuu vaihtamaan joka kierroksen jälkeen, että kyllä se toimii. Joo. Mä itse teen noston jälkikasvu pelaa Minecraftia. Joo. Niin Minecraftissa on kyllä aika muutamia todella hyviä kappaleita. Itse en ole jaksanut peliä pelata enää oikeastaan vuosiin muuta kuin ihan sellaisia nopeita pistoja, mutta lapset kun sitä pelaa, niin mä välillä pyydän, että hei voitteko laittaa sen yhden äänilevyn soimaan ja joo. Sitten mä jammailen sitä kunnon boomer-tyyliin. All right. Hei, mä luulen, että meillä alkaa olla tässä tää aihe nyt taputeltuna. Karo löytää Kämais-kanavalta. Ja sulta on ilmeisesti tulossa jonkinlaista musiikkia johonkin muuhunkin tämmöiseen. No joo, ainahan mä siis musiikkimiehenä niin kun musiikkia tuossa tehtailen, yritän pitää koko ajan taitoja yllä. Eli nyt on, nyt on itse asiassa edellinen lyhyt elokuva, minkä mä sävelsin, niin on pihalla jo Ass Boysien kanavalla, ottakaa haltuun. Siellä on päätösniminen elokuva julkaistu, siihen tein musiikin. Ja nyt sitten kuvataan tässä loppukesän ja alkusyksyn aikana kuvataan seuraava lyhyt elokuva, jonka nimi on Himo.
himo. En paljasta siitä vielä enempää, mutta siihen tulen ainakin säveltämään musiikin. Näyttelen myös pääosan tässä elokuvassa. Oho. Ja vastaan erikoistehosteista, eli kyllä mulla tässä duunia riittää. Tässä on, nyt alkaa olla vähän tässä Steven Seagal-maisia piirteitä tästä. Kyllä. I am the man, I am the god. Mutta joo, siis sellaista nyt settiä on ainakin luvassa, mutta siihen on vielä aikaa ennen kuin tätä pääsette näkemään missään, että tähdätään ensi talven festareille, jos niitä koskaan jos, tulee. No, niin. Ehkä nyt voisi olla jo tätä videota kuvatessa, niin aletaan niin kuin elää jo pienessä toivossa, että alkaisi maailma palautua entiselleen, joo. Mutta vielä ei olla ihan niin kuin... Ei olla välttämättä ihan siellä, mutta jos meikäläisen musahommat kiinnostaa, niin aina välillä mä tiputtelen tonne mun kanavalle Camas Productionsiin, niin jotakin musajuttuja niin videomuodossa. Siellä löytyy minkälaisen musiikkia, ainakin yhden soittolistan verran, niin tsekkailen kuuntelen. Se kannattaa ehdottomasti tehdä. Mutta joo, mä luulisin, että tässä vaiheessa tästä olisi voinut puhua varmaan niin kuin tuntikausia helpostikin, mutta että aihe pysyy jollain tavalla handussa, niin tässä oli pelimusiikkia. Vieraan oli Karovan Ruuteniel Kämais-kanavalta ja mä olen Miika. Kiitos kun katselit ja ehdottomasti kommentteihin omia suosikkeja ja ihan mitä vaan mieleen sattuu juolahtamaan. Uk, olemme puhuneet. Olemme puhuneet. Nyt ennen kuin Karo vie mut veripankkiin, niin lopetetaan tää. Ciao, baby. Moro.